Tiedätkö, mitä kaikkea työtapaturma- ja ammattitautivakuutus korvaa? Korvaako se ansion menetyksen? Kyllä, työtapaturma- ja ammattitautivakuutuksesta maksetaan korvauksia ansion menetyksestä. Vain joka toinen tutkimukseen vastanneesta tiesi tämän. Korvaako vakuutus sairaanhoitokulut? Kyllä, työtapaturma- ja ammattitautivakuutus korvaa sairaalakulut. 70% vastaajista tiesi tämän. Lääkärin palkkiot ja tutkimuskulut? Kyllä, työtapaturma- ja ammattitautivakuutus korvaa lääkärin palkkiot ja tutkimuskulut. 64% vastaajista tiesi tämän. Korvaako työtapaturma- ja ammattitautivakuutus matkakulut? Kyllä, vakuutus korvaa myös matkakulut. Vain 30% vastaajista tiesi tämän. Pysyvän haitan. Kyllä, vakuutuksesta maksetaan työtapaturman aiheuttamasta pysyvästä haitasta korvaus. Vain 36% tiesi tämän. Maksetaanko vakuutuksesta perhe-eläkettä? Kyllä. Vain 10% vastaajista tiesi tämän. Tapaturmavakuutuskeskus selvitti työtapaturma- ja ammattitautivakuutuksen tunnettuutta ja siihen liittyviä mielikuvia ja ajatuksia. Tutkimuksen kohderyhmänä olivat 18-68-vuotiaat suomalaiset. Osallistuneista vakuutettuja oli 83% ja vakuutuksen ottajia 17%.